Suomalainen storytime. Eli tänään mä olin koulussa. Mun ope laittoi männyn ja kuusen kävyn vierekkäin. Ja kysyi mun luokkalaiselta, että nimeä, kumpi näistä on männynkäpy ja kumpi näistä on kuusenkäpy. Niin sit se osoitti kuusenkäpyä ja sanoi kuusi. Ja sit se osoitti männynkäpyä ja sanoi käpy. Ja sit kaikki alkoi nauraa, koska se sanoi käpy ja niinku kuusi ja käpy. Ja sit kaikki alkoi huutaa, että tosta tulee meemi. Että tehdään tästä meemi, please. Se oli niin hauskaa. Ja joo. Ja sit samana päivänä se sama tyyppi ei mitään.